Mame mimo, okei, no niin, let's go! Mustia Mirja, pikkunen Pirja, Kaas nyt, se lähtee tosta, no niin joo. Voisiko sulla vähän sellainen pelleily niinku? Jaa. Arvaan, teetkö sen? Ei se mene noin korkealta. Arvaan, teetkö sen? Kas nyt hänen jouluja, nyt hänen joulu taas! Ketohan! Tupsis. Noniin. Mustia Mirja, pikkuinen Pirri on riiheen saapuneet! Hupsis. Ja purran syömäkin olohan! Hyvä. Voi. Purran syömäkin ei riittänyt. Tupsis, pimpeli, pampeli, kiiris vittu. Pampeli, hiirisi, kissanen takia vittu. Pimpeli, pamperi, hiirisi, pumperi, vittu. Ei oo sitten hallussa niin hyvin. Naurattaa valmiiksi. Pilkille todeet. Vittu. Joo. Tähdet löytyy ne peilillä. No tähtien lyhdyt ne paikalle kutsuvat polkuavalaisten. Joo, niin se menee varmaan sitten. No, on Nallekin sen. Nallekin, no vittu, eiku vittu. Mitä? Porata tojan! Nyt laavasta saapuvat niissä tässä tapinalehtisoos. Laavasta saapuvat niissä... Nyt laavasta saapuvat niissä... Nyt läävästä saapuvat nisset ja nas... Läävästä. Joo. Nyt läävästä saapuvat nisset... Pois ilmassa pore, ei toi ole hyvä. Ei vittu. Se olisi ollut hyvä, mutta se ei ole hyvä. Katojan! Nyt laavasta saapuvat niissä tässä... Ei vittu. Ota niissä tässä... Se on se vittu. Hupsis.